Remo täällä ja tässä teambuildissa tuutte näkemään dominoivimman joukkueen, mitä tässä yhden pelin joukkuerakennussarjassa oikeastaan tullaan näkemään. Tää on myös ensimmäinen niin sanotuista tämmöisistä vastakkainasettelu teambuildeista niin kuin saatuna päätökseen, koska mä olin aikaisemmin tehnyt jo hitaimpien pelaajien joukkuerakennuksen ja nyt otetaan se vastakohta. Nopeimpien pelaajien joukkuerakennus. Ja tässä joukkueessa on sellaiset sairaan nopeet jätkät kuin Taylor Hall, Matt Duchene, Connor McDavid, Carl Hagelin, Ryan Kessler, Andrew Cogliano, Johnny Gaudreau, Nathan McKinnon, Gustav Nyquist, Mason Raymond, Darren Helm, Mikael Grabner, Keith Yandle, Erik Karlsson, Sami Vatanen, Morgan Rielly, John Morshane, Kostis Behär ja maalivahteina Jonathan Quick ja Sergei Bobrovski. Ja nopeutta lisää se vielä, että on, eiku hetkinen, nyt kyllä korvataan. Nyt kyllä korvataan. Täältä näin. Skuinin kolme luistelu. Sinne. Noin. Nyt on nopeeta. Joten heti ensi alkuun te voisitte miettiä, että miksi täällä ei ole Stamkosi, miksi täällä ei ole Malkkini, miksi täällä ei ole Ovechkini, Crosby tai Keini hyökkäyksessä, tai miksi täällä pakistossa ei ole Kiitti, Dautti, Suppani, Suteri tai Ekman Larssoni, tai miksi maalissa ei ole Price, josta on kerta nopein joukkue. Mitä te oikein mietitte? Luistelu ei ole yhtä kuin nopeus. Ja itse asiassa jopa maalivahdellakaan, niin nopeus ei ole yhtä kuin nopeus, koska se johtuu huonosta suomennoksesta. Tän joukkueen pelaajat on rakennettu vaan täysin yhden yksittäisen ominaisuuden varaan. Ei hutin alakategorian varaan tai mitään muutakaan, vaan yhden yksittäisen ominaisuuden varaan, joka löytyy hutin ulkopuolelta, joka on englanniksi speed. Ja suomeksi, no, nopeus siellä ulkopuolella. Mutta ei hutissa. Luistelu ei ole yhtä kuin se nopeus. Ja maalivahdeillakin, jos otetaan englanniksi toi, niin toi nopeus on quickness. Se ei ole speed. Hutin quickness ei ole sama asia kuin speed tuolla menuvalikossa. Siksi mä voin ottaa tänne jotain semmosia, joilla näyttää esimerkiksi luistelu 88 tai sitten 87, koska se luistelu, sillä ei ole mitään väliä, vaan sillä nopeudella. Siksi täällä ei ole mitään 93 luistelu Stamkosia tai sitten 90 luistelu Kiittiä tai Dautia. Eikä täällä ole edes 92 NS-nopeus Quickness Pricea. Koska ei ne vaan riitä, niitten nopeudet ei ole tarpeeksi hyvät. Ja sitten tietysti tasatilanteitahan tuli, siis okei, kyllä mun täytyy myöntää, että Stamkos ja Kessel, niin ne olisi ollut tasatilanteessa joidenkin tiettyjen pelaajien kanssa täältä hyökkäyksessä. Ja puolustuksessa Keith, Dauti, Ekman Larsson. Ne olisi ollut myös tasatilanteessa joidenkin kanssa täällä nopeudessa. Mutta tasatilanteessa mä sain valita, että otanko mä halvemman vai kalliimman, koska olisi tästä aika kallisurakka tullut, jos tohon vielä Stamkosia ja Kiitin ja Dauti olisi läntänyt päälle esimerkiksi, niin joo, olisi ollut aika kallis, koska nyt tää tiimi on vaan 500 tonnia, vaan 500 tonnia tällä hetkellä. Joo, elikkä tää on varmaan kallein teambildi, mitä näissä yhden pelin teambildissä mä tuun tekemään, siis ylivoimaisesti kallein, mä luulen näin. Lähellekään ei tule päälle. Ehkä jotain 200 tonnia sitten toisiksi kalliimmat, mitä mä tässä tuun tekemään ainakin toistaiseksi. Ja se, että mä valitsin tänne jotain Grabnereita ja Mooria tähän joukkueeseen, niin se ei muuta sitä faktaa, että tää on nopeudella mitattuna se kaikista paras mahdollisin joukkue. Peruskorteiltaan ja legendoja ei lasketa. Joten sitten vielä niille, jotka ei todellakaan ehkä tiedä, että mikä se täsmällisesti se nopeus on tässä, niin kun menee tonne menuvalikkoon katsomaan noita yksityiskohtaisia pelaajainfoja, niin siellä näkyy todellakin semmonen alakategoria kuin luistelu. Se on sama hutissa. Mut siinä on 5 siihen sisältyvää yksityiskohtaista ominaisuutta, joista vain 1 on se, jota tässä joukkueessa on nyt katsottu. Eli nopeus. Siellä on myös kiihtyvyys, ketteryys, tasapaino ja kunto, joilla ei niilläkään ollut mitään merkitystä tässä. Ja senpä takia luistelullakaan ei ollut mitään merkitystä. Toi luistelu, mikä näissä pelaajakorteissa hutissa näkyy, niin siihen vaikuttaa nämä kaikki 5. Tosin hiukan erilaisissa suhteissa. Toi
kiihtyvyys, ketteryys ja nopeus on vaan 1/4 siitä. Itse asiassa tasapainokin on aika lähellä, eli se on 6/25 ja sitten toi kunto on vaan 1/100 siitä. Eli prosentteina 25252 4125. Joten tästä kun lasketaan toi Raymondin luistelu, niin se on 88,75, pyöristyy alaspäin, silloin Hutkortissa 88 luistelu. Ja sitten John Moorelle 87,5, pyöristyy alaspäin, 87 luistelu. Joten katsotaan paljonko näitten kaikkien pelaajien nopeudet täällä onkaan. Ensimmäisen Taylor Hall ja Matt Duchene ovat tämän pelin nopeimmat pelaajat peruskorteiltaan nopeudella 95. Sen jälkeen McDavid 93, Hagelin 93, Kessler 93, Cogliano 94. Täällä on kaksi pelaajaa, joilla on nopeus 94 tässä pelissä. Toinen on Cogliano ja toinen on tämä Raymond täällä. Ja nämä loput pelaajat, Gaudreau 93, sitten McKinnon 93, Nyqvist 93, Helm 93, Grabner 93. Elikkä niiden lisäksi Kessel ja Stamkosilla on myös 9.3 nopeus, niin nyt jäi tästä ulkopuolelle, koska voisi ottaa vähän halvempiakin tänne. Ja mä valitsin sen enemmän kokonaisuuden mukaan, koska itse asiassa Kessel ja McDavid on aika sama hintaisia, mutta itse asiassa McDavid on yhden pykälän kokonaisuudeltaan alempi, joten voisi sen ottaa ihan loogisista syistä tänne enemmän kuin Kessel. Joten hyökkäjien nopeuden keskiarvo on 93,5. Puolustajilla nopeuden keskiarvo on vain 90,5. Koska Erik Karlsson on ainoa puolustaja, jonka nopeus on yli 90, ja se on ihan ylivoimainen omassa pelipaikassaan 93 nopeudella. Ja sit jatkuu Raili 90, Vatanen 90, Moore 90, Kostit Peher 90, Jänle 90, sinne jäi vielä ne Keith Doughty ja Ekman Larsson, jolla on myös 90 nopeus. Jonathan Quick on tän pelin nopein maalivahti, sen nopeus siis se oikea nopeus, ei quickness, vaan nopeus on 92. Kyllä, se on 92. Ja sitten Bobrovskilla se on 91, eli eri kuin tässä, mitä tässä kortissa näkyy. Ja se siitä. Eli koko joukkueen keskiarvo, kun maalivahditkin lasketaan mukaan, niin olisi 92,4. Yhteisöntä 500 tonnia. Ja tässä on tiimi, jolla lähtee peleille. Eikä näistä se enempää jakso höpistä tässä. Tietysti jos mä voisin mennä kunnon tryhard-moodilla, niin voisin ottaa näistä kaikista 20 pelaajasta joku semmoisen oikein kunnon NHL-klipin, joissa kaikki ottaa tai näyttää niitten nopeuttaan, mutta ei nyt sentään. Se olisi ihan liian tryhardia. Nää mä oon laittanut tänne näin ja mä kattelin, että ei kai näitä nyt tarvi muuttaa toistaiseksi. Huomasitte varmaan, että Koglianon pelipaikka on väärä, koska se on kokoelmapakettipelaaja. Tää joukkue, kun on kasattu yhtä peliä varten, niin tää noudattaa jatkuvuuden periaatetta aika löyhästi itse asiassa, että mä oon ennemmin kattonut pelipaikkoja, tai no ei nekään oikein toteudu, tässä on McDavid ja tässä on Koglian, jonka pelipaikkaa on vaihdettu, mutta mä voin silti näyttää ne erikoiskentällistä, jotka on silti nämä erikoiskentällistä on niiden normikentällisten perusteella laadittu totta kai, mutta silti niissä normikentällisissä ei oo oikein jatkuvuutta. Loppujen lopuksi, jotenkaan se on vähän niinku plus minus nolla siinä suhteessa. Joten mulla ei ole enää tässä mitään sanottavaa. Itse asiassa kun Skuini lisätään tuohon mukaan, niin luonnollisesti tämän joukkueen keskinopeus sitten ottelussa kenttäpelaajien kanssa olisi 95,5. Normikorteilla se on aika käsittämätön lukema, minkä voi saada. Niin, no on se nyt vähän parempi kuin se 68 nopeus. Mikä siinä hitaimman joukkueen teambuildissa oli. Siinä on niinku 27 pykälän ero. Ja mä voitin senkin pelin, ja tosin mun ei olisi kyllä pitänyt, mutta silti voit. Ja tää tulee kollykka. Mä meen vieraisiin 93, 89, 94. Mulla on Carson, hui. En oo Carsonin lähnyt omas jengissä tässä paidassa sitten NHL 14 ja sen totyn, joka mulla itse asiassa on siellä vielä. Silloin Kopitar, Hull. Vitsi, mulla on nopeusero tässä mun hyödyksen. Vitsi, tää nopeus. Voi, siitä eka blokki. Tää koittaa vetää beast-moodilla mun päälle sieltä. Siis joku Brett Hulli. Sä et pääse läpi. Come on! Koitatko tulla mulle niinku jollain Brett Hullin nopeuksilla? Nyqvist, mitäs teet? Sä oot mun kokoelmapaketista. Mä vaihdan sun joukkueenkin takas, koska mä en enää käytä sua, kun sä oot niin huono. Tää jo totun aikaa. Ja sieltä vaan läpi Kessler, sä oot nopee, mä luotan suhu. PM sanoisin, pomppi silleen vähän niinku, että ei tolleen ois legittiä. Kiekko jäi rysää ja sitten mä vaan tuusin. Noni, nopeudella läpi, menkää läpi. Noni, John Moorenkin nopeus. Oi, että se on kyllä. Mitä Nyqvist, come on, mut
Ylivoima jatkuu. Hakerin laidasta läpi kysehti. Nyt oli kyllä helppo 2-0. Tolleen noin vaan laidasta läpi etkä saanut kiinni, koska nopeus. Nopeus on dominoiva voimavara tässä pelissä. Ilman sitä niin ei vaan... No minä en ainakaan kyllä todellakaan pärjää. Raymond ottaa sut kiinni. Kato näin. Mä sain sut kiinni. Krapner läpi. No, lämäri syöttöpaikka. Tuommoinen kunnon tykki vaan lähti sieltä. Ja mä luulen, että mä oon vähän vienyt. 6-0 laukaukset. Kyllä, jopa enemmän taklauksia. Duchesne. Oho. Eikö Brettin hulli ehtinyt kiekkoon sieltä? Voi voi. Ei oikein mene syötöt läpi, mutta kyllä mä näitä paikkoja saan näillä äijillä kyllä ihan törkeästi. McDavid läpi sieltä. Duchesne oli siellä niinku ihan. Hei, en mä pyytänyt jäähyä, mutta mä opin sen kuitenkin. Aina sanoisin, että ei käytöstapoja. Nyt se laukaus, jätkä, hei. Noin se sai laukauksen kohti maalia. Joo, Nykvist läpi sieltä laidasta vaan. Helebaik. Toisessa erässä ei tullut mitään paikkoja, hei. Mä en edes treenannut ennen tätä peliä. Onko tarvittava tekosyy annettu tässä vai mitä? Kamaa, se tossa tullut melkein maali. Kyllä mun täytyy sanoa, että ihan hyvä teambuildi, ihan hyvä 500k teambuildi rakennettu tänne, mutta tää pelaamisarvo, niin se ei oo samanlaista kuin mitä ollaan nähty, koska tää on oikeesti hauskaa mulle pelaa näin. Koska siis nopeus, se on kivaa. Siis mä voin niinku leikitellä tän pelin, koska näitä paikkoja vaan tulee mulle tänne. Mä voin vaan tunkea läpi ihan täysin. Pääs läpi! Ei tehnyt McDavid, hei! Rysty veivi. Oi, ja sieltä taas ylivoimalle. Jäähyt menneet kyllä hänen puoleensa enemmälti määrin tässä ottelussa. Ja tolppa Nykvist, siis come on. Ois tullut PM tosta. Taas siellä edessä joku. Tuu karvaa. Oi, ja näin ylivoima jatkuu. Siis tää on ihan laskettelu. Se koittaa haluttaa pelaa koko ajan. Ja... nyt se tietysti menee tonne maalin taakse. Oi, Kessler on niin läpi. Et saa kiinni. Mut taas tolppa. Nyt on kyllä veivi ilman veiviä. 3-0, wave ilman wave, 9-5, nopeus hallilla suoraan jäähypoksista. No okei, se ei sitä kuntotasoa kohota se, että se on siellä jäähypoksissa, mutta kuitenkin. Tolppaan pääs sekin nyt sitten. Muuten toi quickki on ollut kyllä yllättävän... no, en mä voi sanoa hyvä, kun ei sitä ole testattu yhtään edes. Oi, helmi läpi AV:lla. Tommosella kunnon P-purulla. Okei, sanotaan kunnon P-purku tosta noin. Ja sitten Helmi vaan nätsäsee sen siellä. Oi, sieltä seuraava jätkä. Kampitti. 1-4-5 jäljellä. Tämähän meni tälleen lasketellessa ykkösdivarissa. Tälleen näin tämmöisellä 9-5,5 nopeustiimillä 4-0 taululla. Ja kyllä pomppii. Sieltä tuli se 5-0 vielä ylivoimalla. Puoli minuuttia ennen loppua. Nathan MacKinnon iskee sieltä niin. Ja hän haluaa tapella. Suosittelen vahvasti käyttämään nopeita pelaajia. Enköhän mä sitä tässä sanonut jo käytännössä koko sen ajan, kun mä oon tehnyt näitä videoita. Siis sun ei tarvi edes osata niinku kauheasti niinku mitään veivejä. Koska mäkin oon tässä pelissä saanut siis niin monta paikkaa.
ja siellä on vaan 5-0 taululla. Ja vielä yksi siitä, 2,4 sekuntia ennen loppua. Ja 6-0 on taululla. Nopein mahdollinen joukkue oli kyllä ihan täysin dominoiva tässä pelissä. Siis... yksi peli olisi mahdollis voittaa jopa liigamestaruus. Laukaukset 26. YV0/5, YV1/7. Taas näitä jäähyjää. Ja siellä on ykkösketjun nopeudet. 94, 95, 95 normikorteilla. Siihen vielä skuini päälle, niin 97, 98, 98. Tää oli vähän niinku melkein jopa automaattisesti onnistunut teambuildi, koska siis tää ties mitä tulee tapahtumaan. Jos käyttää nopeat pelaajia, niin siis this will be the outcome. No matter what will happen, koska itsestäänselvyys, nopeus, jos on hyviä nopeita pelaajia, niin on itsestäänselvyys, että pärjää tässä hutissa. Kyllä se vaan näin menee. Jotenka näkemiin tältä erää, jatketaan jollain vähän halvemmalla timpillä, jollain vähän semmosella, jolla mulla on ehkä vähän huonommat mahdollisuudet voittaa näitä pelejä. Se oli kyllä siinä.